Morjesta, morjesta. Tällä kertaa täällä on ensimmäistä kertaa Ultimate Team. Ja täällä on oikeastaan nyt itse perusteet, mikä on Ultimate Hacker. Ultimate Boy. Ja Ultimate Boy. Niin tämä on tämmönen nyt ensimmäinen video, missä mä kerron ja hän kertoo mitä meidän kanava tulevaisuudessa se tulee olemaan. Prankkejä, eli esimerkiksi olla pränkki. Esimerkiksi semmonen, että toinen on ottanut mukiin vaikka vessanpöntöstä vettä ja sit se juo sitä. Prankkejä. Sitten jumpscares. Mitä ne on? Ultimate jumpscares, semmosia, et peleissä tai oikeastaan aina noita ihme. Toinen semmonen. Toinen säikäyttää. Toinen säikäyttää ja sit toinen hyppää. Hyppää niinku ilmaa tolattomasti. Ja tulee sitten kaikkia laittaa pelejä ja tämmöstä. Niin. Mitä pelejä? Esim. Minecraft Happy. Joo. Onko mun kanavalle? Ei tänne kanavalle. Ei tähän tuu mitään pelejä pelata. Tää on tää Ultimate Team. Muistakaa. Tähän ei tuu. Mä voisin tehdä ihan little erikseen oman kanavan. No joo, tuun mä tähänkin tekee vlogeja, mut sinne mä tuun varmaan enemmän tekee vlogeja. Eli tulee yli eniten. Niin varmaan se. En mä tiedä jossain. Mut siis Ultimate Boy, siihen tulee ainakin pelaamista. Tuleeko sun? Ei vaan mistä varmaan jotain pränkkiä. Mut tähän Ultimate Teamiin kuitenkin on kutsuttu jotain kavereita. Meillä on aina mattomia vielä tällä hetkellä, koska ei oo ihan varmaa. Tuleeks? Joo, tulee ainakin. Onko se ihan varmaa? On se aika varma. Ei. Oikein, nää mitäs enkelisti. Ei puhuttu kenestäkään. Mutta tää voisi tosta. Mä voin tehdä meille Instagramin, että te voitte katsoa meistä sitten kuvia. Me otetaan jossain paikassa kuvia, niin mä voin ottaa laittaa Instagramin meidän videoita. Niin. Mulla on jo oma, mut puhelin vähän tirpaleina. Mut siis mä voin laittaa Instagramin just vaikka tohon. Sitten vaikka mitä muuta. Ja mä voin laittaa mun Instagramin tohon. Tai sit tää. Tai sit mä laitan tohon ja se laittaa tohon sille hienosti. Te näette. Sitten tulee vielä sit tulee vielä tää nyt tulee deskiin. Jos silleen tältä kertaa moro. Ei venä. Siis muistakaa, Ultimate Hacker, Ultimate Boy. Ja siis muistakaa sellaista molemmat kanavat, me jossain vaiheessa tehdään omat kanavat. Nyt me ollaan tehty vaan tuo Ultimate Team. Joo. Joten mä kerron sitten. Mä en usko, että tänään vielä tulee, mutta ehkä ainakin tänä viikon mennessä. Joo, se on ensi kertaa. Mut siis mä sit kerron ton, kun mun puhelin korjautuu ja sit mä pääsen laittaa kuvia Instaan. Mut se on varmaa, että me päästään kohta meidän yhteisen Instagramiin. Että se sit silleen, että nyt käykö, että lopetan. Ei vielä. Miksi? No, made by GoPro Hero. What's up? Moro!